näyttää vähän erilainen. Nyt kohta on kahvi valmista. Nyt annetaan sen pari minuuttia siihen hautuun. Sitten panetaan toi nuppi vaan pohjaan ja sen jälkeen kahvinautinto on valmis. Nautinks! No. Tässä on riski aina, kun tällaisia lasikuppia kaatelee, että se halkee. Juna muuten menee. Kattokaas, kun on siinä kuppareita. Kupparit koolla. Nähän on vähän kuin kriitikoita rivissä siinä inisemässä. Kriitikot iniseen, ne kuuluu kyllä, mutta ei ne oikein mitään pysty siihen vaikuttaa. Siellä ne on toisella puolella inisemässä. Kriitikot. Ne on siellä hoitolaitoksessa siinä niin. Onpas ihana, oikein palaa kummastakin päästä. Mistä tällainen idea on tullut? Onko sulla tapana huvikses puotella nähtävissiin tässä? Älä nauta. Mistähän tällainen tähän on nyt sitten? Mä itse istuin tähän tuntuun. Ai. Hyvä värkki on tää. Tällainen itikka, mikä tää savujuttu nyt sit olikaan. Älkää menkö vielä! Hyvä ravintola olitte! Nam nam! Ja siinä meni pari päivää meni siinä. Siinä meni... Taas ne lähti, kun sä laitat kameran. Niin lähti. Aina kun mä laitan kameran päälle, niin kaikki hävii nää kuvaukselliset kohteet. Kuten perhonen, västäräkki ja nyt näköjään räksätkin lähti. Tällaista tää elämä on. Nyt otetaan ihan oikeeta vettä. Eikä mitään leikkivettä. Tulee muuten semmoset vanhat ajat mieleen tästä touhusta. Ei oo pitkiä aikoihin saanut tällä sitten kaivosta ottaa vettä. Nää oli hyviä kaivoja tällä. Katsokaa. Pasi tekee ruumiillista työtä. Tässä saa täällä näitä taas. Se olisi sitten taas menoa. Miksi et just nyt tulee auto? Siis kylällä, missä liikkuu yksi auto tunnissa tähän aikaan päivään, niin se tulee juuri nyt. Siinä se auto. Mutta sellaista se välillä, kuulkaa, ihmiset on. Semmosista lukemista lähdetään nyt soitellen sotaan ja katsotaan minne tien. Ahaa, nyt syttyi taas tämä tuttu keltainen valo tänne. Sehän pitääkin ihmisen mielen virkeänä. Onko se Paarmo vai Kärpänen? Hyvä, meillä on kaikennäköistä kivaa täällä ja vauhtia ja vaarallisia tilanteita. Ja nyt mä olen muuten todennut sellaisen homman, että nyt se testataan. Voisi laittaa valot päälle. Osvaltiolla on nyrkäihin.
voisi testata semmoista hommaa, että mitä tää kuluttaa, jos ajetaan 65 kilometriä tunnissa? Nyt se etitään se optimaalisin tuota... Se kulutuksellinen aspekti, se on nyt syytä tutkia. Äiti, tämän kaalipuun rakennetaan. Eihän tää ollut hiekkatietä viimeiskään. Nyt ollaan se, missä on iso ylä- ja alamäki. Niin, nyt mennään se ylämäki siitä. Oltais menty kyllä eri reitti, jos toi flekti toimisi. Joutuu mennä tällaisia ilmavirtateitä pitkin. Pitäisikö se vielä katsoa se iso mäki tässä? Ja... Aamukahvia sai, mutta aamuherkkuja ei saa. No eihän siellä pysty henkihän sen lähteä. Kato sun käsi, millä paukuilla. Eihän näs on mitään. Tää on normaalia. Se on kuin joku. Tää on ihan normaalia. Se on joku tämmönen. Voisiko joku olla itse? Ei. Rutto. Siitähän tullut on sun paukku. Mistä sä tiedät, mitä itikkaruttoa noi levittää? Etelä-Savon pandemia. Hei, kyllä jossain kytee vielä semmonen himmeli, mikä pistää puolet ihmiskunnasta silleeksi. Usko pois vaan. Niin se on ollut ennenkin ja mikä se olisi tässä muuttunut? Mikä tää nykyaika nyt mikä on niin ihmeellistä, että täällä olisi joku juttu muuttunut? Väsyttääks poikia? Kutittaako? Niin, se on itikat on kupannu. Itikat on kupannu, kupannu. Pitäis olla iti. Ahaa, siellä on auto takana. Luulisin, että se menisi ylämäkeen ylös toi auto, kun henkilöautolla kun ajaa, niin se pääsisi hyvin tosta menemään. Pitäisi ottaa vauhtia, mutta kun ei viitti ottaa vauhtia, 7%. Nyt se lähti. 7% korotus. Onko se paljon vai vähän? Se on muuten talvella tosi vaikea paikka. Onkohan tässä joku hiekkalaatikko tässä kyljessä? Suoraan kakkosella ylös täälläkin. On ehkä vähän silleen helpompaa. Silleen helpompaa. Ei muuten kolis. On se kolis. Sä oot jo tottunut sen kolin. No niin, nyt alkuun tätä koliseen. Mut kun se kolis siinä hiekkatielläkin, niin se nyt ei voi kovin kummonen kolina olla, kun se ihan pienestä kolisi. Ja sit se ei kuitenkaan kolise siinä, kun hyppii sen aisan päälle. No ei muuten närsyttäviä ääniä tollaista, kun ei oikein tiedä, mistä ne tulee. Että sellainen tapaus tällä kertaa kyllä kolinaa maailmaan mahtuu. Ei me ajeta satasta, se on niin, pormareitten vauhti. Joo, mutta jos sä kysyt liikennettä. Joo, niin se oli 100 km tunnissa. Me ajetaan 65 km tunnissa. Nyt me mennään 100. Ei muuten mennä. Kyllä mennään. Anna sitten rahaa. Anna äiti isälle rahaa, sitten hän voittaa 100. Ei tässä ajeta tästä. 65 kilometriä tunnissa, kattokaa itse oikeesti. Siinä on nyt meidän matkanopeus. Se nyt tippui 5 kilometriä tunnissa, ei voi minkään. Siitä olisi ollut lyhyt matka Kuoppioon, 60 kilometriä. Nyt lähdetään tänne
päin sutkuttelemaan. Katsotaan mitä täältä löytyy. Kohta mennään tankkaamaan tankki täyteen. Siellä on nimittäin tota kilometreitä nyt sen verran, että 95 oli se aikaisempi ja kohta lasketaan paljon on mennyt. Paljon on mennyt. Oliks tässä joku mahdollisuus tankata? Sään on halpaa. Onko se halventunut? 2,350. Katsokaa, mansikkakauppa. No niin, on mansikkakauppa. Nenosen mansikkatila. Se ei kuule, on näköjään vielä auki. On kai siellä automaatti. Pääsisköhän tonne nyt? On se automaatti. Päästääks me silleen tähän tajamaan, että tota... Eiks tuolla Koskelo näyttää on... tutulla? Ollaanko me joskus tässä? No kun mietin just ihan sitä samaa. Hei rakas, tervetuloa Savoon! Kato! Ei ei. Kuopio tanssii ja soi. Kuistat se sitä mainosta? Mahtuu sitä, kun sä teet tästä. Vai hyökkääks tää meidän? Sitten tankki täyteen. Lukemista 2. 95 oli silloin edellisellä tankilla rippu. Nyt on 254. Katsotaan paljon menee. Kohta lasketaan. No niin, laitetaan sinne 60 katevaraukseksi ja laitetaan tollanen tonne. Ja mikä toi mittari muuten tuolla? Se on kakkonen. Kakkosmittari tuolta. Ja nyt lähdetään lorottamaan. Sehän ottaa toteutuman mukaan. Otetaan tosta dieseliä. Paljon menee, mitä veikkaatte? Nyt on meinaa vedetty niin säästeliäästi tässä, että tota, ei kyllä niin säästeliäästi kuin edelliselle reissulle tai edellinen tankkaus, mutta nyt vedetään kyllä. Mä veikkaan, ettei tänne nyt ihan kauheita varmaan mene. No kyllä sit... No nyt nopsahti. Sitten tota... Nyt mä ajan sitten oikeesti sitä... Mä oikeesti nyt testaan näitä kilometreitä, miten tää... Miten tää menee. Noi, oiskohan siinä nyt tarpeeksi? Nyt se on ihan piripintaan vedetty. En laita enempää. Nyt se riittää. Sinne meni nyt 17 litraa. Ja 40. Nyt lähdetään laskeskelemaan, että paljon tää on kuluttanut. Täytyy vaan tiputtaa matkanopeutta, että saadaan päästään halvemmalla. Nyt on mennyt 11.25. Mä jynssään 60 nyt seuraavaksi. Katsotaan seuraavaa tankkaukseen 100 kilometrin päähän, niin ajetaan 60. Jos ihan oikein, mä hommaan sellaiset 60 tarrat tonne vaunuun. No nyt me testataan sitten, ajetaan tällaista vauhtia tässä. Savuton ja alkoholiton huoltoasema. Tuolla sitä on joskus tullut käytyä. Nyt ollaan Konnevedellä. Niin kuin näette, ollaan tässä Konneveden parkkipaikalla. Nyt kohtaa otetaan ruokaa. Hankasalmi on tuolla päin. Tuolta myö tultiin. Tämmönen tapaus. Tällä kertaa. Tässäkin pystyis nukkumaan, se alkaa väsyä painamaan. Tähän vaan pusikkoon Hankasalmikyltin Konnevedentien viereen parkkiin. Onpas siellä tota melkoinen virtaus.
Tässä on joku jortani. Pientä virtausta on havaittavissa kyllä. Siitä pääsis muuten uimaan. On varmaan aika vilakkaa vettä meinaa tämä. Hetkinen! Onks tässä ollut ennen lossi? Miks tossa on tollanen? Kattokaa tiutaa! Onks tässä ollut ennen lossi? Kato, kun tuolla toisella puolella tietä on kans tällainen. Voiks oikeesti olla? En tiedä. Voi olla, että on ollut. Onkohan tullut kalaa? Mene noin vaan vettä, niin kaikkia vettä. Onko tullut kalaa? Pelottaako? Oh. Oli iso mäki. Pitää varoa. Suonenjoki 62, Äänekoski 31. Mut tää onko oikeesti sen tuossa takia, että meillä on... Tuossa täytyy ajaa 100. No ei. Niin. Ai mitä? Ei olla ajettu täällä vai? Ei olla tätä. En oo varma. En muista. Tutkitaan. Ollaan muuten saavuttu Äänekoskelle. Siinä on Äänekoski-kyltti. Täällä sitä nyt sitten mennä körnötellään tällaista rauhallista vauhtia. Nyt tehdään nimittäin testi, että pitäisikö sitä ajaa rauhallisemmin. Raha ei haise. Metsä. Raha ei haise. Mitä nämä muuten tekee täällä? Onko tämä joku paperijuttu? En tiedä. 254 ja 363.5. Katsotaas paljon me ollaan ajettu. 109 kilometriä on ajettu. Ja nyt se on ajettu 60. 109. Onko tää taas näitä, että tää ei lähde päälle ennen kuin käyt jossain? 109 kilsaa. Ja paljon sinne menee. 109. Joo, 60 kilometriä tunnissa kun ajelet, niin pääset halvalla. Noin, nyt se on piripummas. No en tiiä, kyllä se on vähän, en mä tiedä miten se siellä Hankassa, tai siellä Jari-Pekassa antoi niin pieniä lukemia. 109 kilometriä ja 10 on mennyt. Ja tänään mittarissa on ton verran ja enempää me ei analysoida. 60 kilometriä tunnissa, niin se oli nyt 10. Se oli nyt suurin piirtein 10 satasella. En tiedä, vaikuttiko se 50 kilometriä tunnissa ajelu sitten niin paljon siinä. En osaa sanoa. Vaikea. Eikö meihän pitää sittenkin mennä tänne. Sitten lähettiin menemään. Täällä on näköjään siltatyömaa täälläkin menossa, että silta voi hyvin ja voimme turvallisin mielin liikuskella täällä. Liikuskella täällä ja... On tosi hienoa. Siitä mennään. Jaha, täällä on joku halpa halli jossain. Täytyy kuulemma sinne mennä. Halpa halli.